haetaan ruoka yleensä ruokakaupasta. Ehkä jollain on palsta- tai parvekeviljelmiä, mutta aika harva hakee ruokansa villinä luonnosta. Tutustuttuani Ossiin olen tajunnut, että ruoka on ihan kaikkialla ja että villiruoka toimii paitsi kotikokin, myös fine dining-ravintolan lautasella. Vietän seuraavat 3 päivää Vaasassa. Olen tullut oppimaan villiruuan keräämistä ja käyttöä. Tänään ohjelmassa on valmistaa ruokaa raaka-aineesta, joka on monelle tuttu, mutta jota todennäköisesti sinäkään et ole maistanut. Onks tää sun vene? Kyllä vaan. Osaatko ajaa venettä? No en mä ikinä ajanut venettä. No nyt saa opetella. No kiva. Tälle heti kärkeen. No juu, muuttaa. Sinne vaan. Eli. Eteen. Vapaa. Joo. Taakse. Vapaa. Joo. Ryyppy. Startti. Eli alkuun näin. Sitten Noniin. starttiin. Sitten täältä. Jap, no mennään. Noin, no niin täältä. Alright, hyvä. Kuulostaako se normaalilta? Se kuulostaa aivan normaalilta. Hyvä. Sitten ryyppy pois. Okei, noin. Jep. Alaspäin, oliko se peruutus? Joo, mutta otetaan vene ensin. Ai irti! No okei, hyvä. Hyvä, sitten ollaan irti. No niin, nyt alas näin. Jep, hyvä. Hyvä, yes, loistavaa. Sitten tätä pitää vähän ennakoida, eli nyt vapaa, hyvä. Hyvä. Sitten käännetään jo. No niin, näin. Okei, Alright. Joo, kato, nyt menee kivillä lailla. Ei, en mä voi ajaa tätä venettä. Ei, se lähtee. Siis vähän ei tullut ajaa venettä. No vedä nyt. Mitä sä oikein niin kuin innostuit villiruuasta ylipäänsä? No mä olen aina ihan skidistä asti tykännyt luonnosta enemmän kuin monesta muusta asiasta. Mutta mä olin semmoisessa ravintolassa duunissa, missä käytettiin paljon villiyrttejä ja ne maksaa aika paljon ja sitten mä ajattelin, että mä voin samalla vaivalla kerää ne itse. Luonnossa liikkuessa tajusin, että täällä on niin paljon syötävää, että tällä kamamäärällä voisi pyörittää vaikka kokonaista ravintolaa. Sitten mä perustinkin jo ekaa kertaa Wildia. 4 päivää viikosta täällä ja muualla Vaasan alueen luonnossa ja sitten 3 päivää pyöritin ravintolaa niillä raaka-aineilla, mitä mä olin alkuviikosta hakenut. Aika kunnianhimoista pyörittää ravintolaa mun mielestä niin kuin villiraaka-aineiden ympärillä. Onko se sun mielestä realismia, että esimerkiksi suomalainen ihminen voi elää vaan villiruoalla? No on se siinä mielessä, että luonnossa on kamaa kesällä paljon. Toki talvellakin on vaikka veden alla, mutta se vaatii vaan paljon työtä ja viitseliäisyyttä. Niin, eli säilömistä ja pakastamista ja niin kuin satokautena vai miten? No nimenomaan. Täällä ollaan. Sitten vaan etsimään. No minkä näköistä. Ihan sairaan kaunista. Mitä? Me etsitään siis nyt pihkaa. Joo, siitä löytyy semmoisista niinku oksanreijistä, joissa on rikkinäisiä puita. Niinku, että sitä valuu ihan vai? Ja se tulee tämmöisiksi niinku klimpeiksi tai helmiksi ja jossain, jos on ihan tuoretta, niin sit se valuu. Täällä! Kato! Eiks tää oo pihkaa? No on, mutta se on vähän vaikea kerätä, kun se on noin tuore. Siis tää on niin tuore, tää näyttää ihan vedeltä. Maistaa. Tää on siis ihan tälleen niinku... Onks tää niinku purkkaa? No, saattaa tarttua kyllä hampaisiin, mutta aika pahasti. Ai jaa. Onks tää tässä niinku loppuviikon? Kuuluuks pihka jokamiehen oikeuksiin? Saako sitä niinku kerätä mistä vaan? Ne puiden osat on sen niinku talousmetsäajattelun takia niinku huomattavasti tarkempaa. Periaatteessa puiden osia ei sais ominen lupinen ottaa.
juuri lainkaan, mutta, Okei. mutta ei toi pihkan ottaminen noista puista kyllä niitä mitenkään vahingoita. Mutta eikö tää ole kuitenkin teidän oma metsä, niin me voidaan ihan niinku safeasti ottaa täältä? Kyllä. Esim. Tästä. Ja siellä valuu hyvin. Siika, mikä tuolla on? Onks tää kaikki sitä? Oh, Koko tää? joo. Katsotaan. Hakkaa tuolla kärjellä vähän. Katsotaan, mitä tapahtuu. Kato lähtee nätistä. Ihana tuoksu. Tosi ihana. Miksei pihkaa käytetä ruoanlaitossa niinku enemmän annoksissa? En mä oikeesti tiedä. Mun mielestä sais käyttää enemmän. Se on sairaan makea maku, mikä on tosi tunnistettava. Kaikkihan siis tietää pihkan, mutta varmaan lähinnä silleen, että se on ärsyttävä, kun se jämähtää vaatteisiin tai. No siitä se on. Oi. Ja Mä niin, nyt pian lähtee iso pala ja sit niinku lähteekö sormeen. Pihkaletut. Joo, okei, cool. Melkein kaikessa on pihkaa. Mä oon etukäteen tehnyt siirapin, keittänyt Noita, pihkaa. joo, snadimäärä pihkaa, vettä ja kiehuttanut sitä pidemmän aikaa. Sen jälkeen siilannut siitä ton pihkan pois ja sitten keittänyt siihen ruokasokeriin sekaan. Vitsi mikä tuoksu, ihana. Mitäs nää on? Siellä on öljyä, pihkaöljy, se liukenee siihen, se on ollut pidemmän aikaa. Miten tehdään pihkaöljy? Sun pitää selittää vähän, mä en tiedä, ymmärtänyt tosta. Pihkaa ja öljyä kattilaan ja sitten keitellään sitä miedolla lämmöllä, niin se liukenee sinne sekaan. Eli pihkasiirappi, pihasauniot. Oho. Ei muuta. Sitten se on. Annetaanko ne niiden niin marinoitua jonkun aikaa, vai onko ne heti käyttiksi siitä? Ne on ihan heti käyttiksiä. No onpa hyvä. Pihasauniossa on vähän semmonen kamomillamainen Niin on. klangi, niin kuin keittiössä sanotaan, ja sitten toi pihkan terävyys vielä. Niin se Vähän tää jälkimaku on sellainen, että kun skidinä söi pihalta jotain ruohoja. Mutta toi alkumaku on tosi ihana. Mut sit tää loppumaku tuo mieleen lapsuudesta jotain, kun oot popsinut jotain. kiellettyä. Niin, mut siis tosi hyvä. Noniin, sitten kaurakermasta vaahto. Mä en laita ihan kaikkea tänne vielä kerralla. Pari desiä. Joo. Sitten laitetaan tommonen, mitähän mä sanoisin, 3 ruokalusikallista hampun siemeniä. Okay. Sitten vähän perunajauhoa sitomaan sitä. Sitten mulla on tuo vegegeeli. Eli se sitoo Se ei maistu juuri käytetäänkö sitä niinku liivatteen sijaan vai minkä joo. sijaan? Ja sitten pihkaöljyä. Niin just. Vähän reilummin. Katsotaas. Mökkiolosuhteissa saa syödä käsi. Saa syödä. Tietenkin saa. Me ollaan metsässä. Pitää vaan arvioida, että tuleeko siitä semmonen tarpeeksi niinku paksu kreemi. Sitten viimeisenä ennen kuin lähdetään paistaa lettuja tai pannareita, mitä nyt onkaan, niin maitohorsmasta limu. Näistä. Joo. Nämä on tosi kauniita. Ja meillä on toi valmis siirappi tuolla. Eli sä oot keittänyt näitä. Joo, sokeria ja vettä ja sitten koko kattila täyteen kukkia. Niin siitä on tullut tosi tommonen stydimehu tai siirappi. Eli vettä ja vitsi miten makee väri. Mitä sä sanot? Lyödäänkö kukkia suoraan sekaan? Ei, minä tiedä. Sä saat päättää. No, joo. Hyvä. Oikein. Mitä jos toi kone menee jotenkin jumiin? Ei se mitään jumiin. Mulla on pakko somettaa tää tonne meidän Instaan ennen kuin sä laitat. Somettanut sitten. Pysyy. Jotenkin jännittää tää.
Apua! Otetaanko uusi? Ehkä se pitää ottaa uudestaan. Otetaan uusi. Oi mikä väristä. Ihanaa. Olisiko tolleen? Se on hyvä. Ihan sairaan kaunis. Lähdetään nuotiolle. Lettuika! Mitäs etenee? Tää on. Sehän näyttää pannareelta. Näyttää miltä näyttää. Ihan jees toimii hyvin. Eikö se on Täällä tuulee. Eikö se justiin hyvä, että se on reunassa? Noin. Se on niinku tyylikeino. Oli vielä tuoreetkin näitä. Niitä on tuolla jossain. No joku ihania, no kukat. Oo, vau! Kattelee nämä meidän liuset. No, sinnekin, eiks niin? Hyvä seetti. Ihana. Niin siis kun sä sanoit, että susta on kiva viedä ihmisiä niin kuin, makujen kautta menneeseen tai johonkin tilanteisiin tai muistoihin, niin mitä sulle tulee mieleen, kun sä maistat pihkan? Varmaan joku mummolan sauna. Mulla tulee ihan sama. Paitsi ei kyllä mummolan. Meidän omammekin sauna, missä seinistä tihkuu pihkaa, niin kuin saunoista on tapana. Sitten on aina pakko tunkea sormet sinne ja No, ole hyvä. Kiitos. Ja sitten oli ihan lähmäinen. Oi vitsi, tää näyttää todella hyvältä. No. Ihan sairaan hyvää. Siinä pohjassa maistuu se pihka ja se myöskin otti vähän niinku rapeutta se pinta tosta, kun se pihka paloi pikkusen tuossa pannussa. Siis tää on niin sairaan. Miksi ei niinku kaikki syö pihkaa? Siis tähän pitäisi niinku brändätä, pistää yksikin soosiksi pulloon ja myydä kaupassa. En tiedä onko laillista, tai ei se oo. Miksei? No, kaikki tämmöiset luontojutut, niin ne on semmoisen uusi elintarvikeasetuksen piirissä, eli me saadaan syödä mitä meitä huvittaa, mutta sitten jos se myy elintarvikkeena ihmisille, niin sitten sen pitäisi olla testattu ja hyväksytty ja niin päin pois. Okei. No nyt kun pihka on nähty, ja tää on kuitenkin vasta meidän ensimmäinen jakso, niin mitäs me tehdään seuraavassa jaksossa? No, metsään mennään. Huomennakin. Mä en vielä kerro mikä meidän pääraaka-aine tulee olemaan, mutta sen kerääminen saattaa olla kivuliasta ja vaatii ainakin pikkusen sisua. Kiva. Toi kivulias niin ei nyt ollut asia, mistä on etukäteen sovittu, mutta ehkä mä keskityn tähän pannariin tänään, niin katsotaan huomista.